Oulun päävalmentaja Jani Lämsä, tänään tulee takkiin hallitsevalta Suomen mestarilta lukemin 9-5. Päällimmäiset mietteet pelin jälkeen. No kyllä tänään oli ehkä ensimmäinen peli kaudella semmoinen, että tuntui välillä, että oltiin aika selkeästi jäljessä. Et kyllä Oilers oli etenkin eka erää kyllä todella hyväkin tänään, että asetti meille kyllä kovaa haasteen siinä ja siihen ei tule tänään valmiita vastaan. Et vähän helpokosti annettiin tänään Oilersin kävellä keskustaan. Ja me ollaan siitä maaleja, että sillä tehtiin vähän turhaa helpoksi tänään pelaaminen, mutta silti ylpeä tuosta joukkueesta, että vaikka näytti aika huonolta se tilanne siinä toisen erän aikana, niin siellä ei selkäranka taipunut, vaan löydettiin vielä se kirivaide ja päästiin yrittämään sitä pisteestä pelaamista kuitenkin tänäänkin. Otetaan vähän tuohon ensimmäisen erään kiinni. Siinä ero kasvoi 4 maalia ja Aleksi Lammi heitteli sellaista, että josko nuoret pojat vastustajalle ehkä kunnioitti hallitsevaa Suomen mestaria liikaa tai josko joku saattoi jännittää. Näetkö itse jotain syytä sen heikon avauserän takana? En mä usko, että se kunnioitus on jännittämistä. Meillä on sen verran innoittavia nuo jätkät persoonina, että ei ne sillä turhaa kunnioita, mutta mä sanoin, että se on enemmän sitä, että vastustaja asetti tänään riman niin korkealle, että meillä on ihan valmiita pelaa sinne. Sä sanoit kuitenkin, että lopussa parani. Parani peli huomattavasti ja pääsitte vielä taistelemaan pisteestä. Niin mikä oli sen takana, että pääsitte kuitenkin vielä peliin mukaan, vaikka ero oli 4 maalia useammankin kerran? No varmaan siinä sitä joukkueen luonnetta, että pystytään laittamaan itseä likoon, vaikka tilanne on mitä on. Ja varmasti aina tietenkin mukana sitä, ketä vastustaja johtoasemassa nostaa vähän kaasulta. Ja sitä kautta saatiin vähän enemmän hallinnan tunnetta siihen. Mutta ihan ryhdikäs peli läpivienti siitä tilanteesta, mikä se oli siinä. Mutta ei tänään nyt varsinaisesti hirveän lähellä oltu pisteitä. Tappion teillä jatkaa Oulun Luistin seurataa 7. tappio peräjälkeen. Nämä pelit on vähän toistanut ehkä samaa kaavaa, että olette kuitenkin ollut suht lähellä ja lopussa kirinyt lähelle. Niin mikä on semmoinen yhteinen nimi näiden pelien välillä, että miksi te pääsitte kuitenkin aina lähellä? No en osaa sanoa, tehdään vähän vähemmän maaleja kuin vastustaja, niin sitten pysyy pelit jännänä, mutta tätä nyt on aikaa surkutella vielä semmoinen 3 minuuttia pojilla ja sen jälkeen aletaan suuntaan katseita huomiseen, että huomenna on vähän erityyppinen peli todennäköisesti tulossa ja halutaan olla siellä sitten parhaimmillaan Nurmossa. Huomenna ainakin ennakolta Nurmossa jaossa todella tärkeät pisteet, niin minkälainen lataus on huomisen? No kyllä mä luulen, että siellä aika iso voiton tahto on, että se on sitten enemmän tasapainottelua, että se ei mene yli siinä. Että löydetään sopiva vireystila huomiseen, että lähdetään lyömään kauhean parasta Olssia huomenna tiski. Se kuulostaa erittäin hyvältä. Mä kiitän Jani tästä ja jäädään jännää, mitä huomenna käy. Ja nähdään me sitten 2 viikon päästä, eikö näin? No niin, kiitoksia. Kiitoksia. Näin.